Terve vaan kaikille Tinken kanavan katsojille ja etenkin teille, jotka tykkäätte Football Manager-pelivideosarjasta, niin mitä olen tänne kanavalle luonut. HJK:n tarina jatkuu kolmoskauden avausottelulla tänään. Kausihan on avattu jo harkkapeleillä jo, mutta tänään olisi sitten Veikkausliigan eka matsi edessä PS Kemiä vastaan vieraissa Sauvosaaren urheilupuistossa. Peli. Siellä Honka ja SJK on jo pelannut matsin, tuosta näkyy tasapeli 1-1 päättyi ottelu. Ja mennään katsomaan nopeasti Seluden kautta, että kuinka meillä harkkakausi on mennyt. Tuohonhan loppui viime kausi FC Porto kirvelevä kotitappio 1-2. Ja sen jälkeen ollaan pelattu Ilvestä vastaan kupissa. Ilves, IFK Mariehamina, KTP, FC Lahti ja PS Kemi oli meillä kupin alkulohkossa vastassa ja voitettiin ne kaikki matsit aika ylivoimaisesti. Ekassa pelissä Krona ja Kouana maalintekijöinä, tokassa pelissä Sekura ja Krona, kolmannessa pelissä Riski, Kouana ja Hambo, sitten oli Markkanen, Riski, Jakobi ja Kouana ja PS Kemiä vastaan Kouana ja Hampo, eli kuten täältä jo näkyy, niin Kobe Kouana on lunastanut niitä lupauksia, mitä minä häneen olen asettanut. Se on kyllä kova peliukko. AS Rooman nuori, lupaava Jannu niin kuin oikeasti, mutta tässä savessa se nyt sitten on HJK:ssa. Ja Kouana jatko sitten Reeniliigassa maalin tekemistä. Kronaa ja Hampo siellä. Voitettiin SJK 3-1, sitten pelattiin Interiä vastaan 4-1 voitto. Täällä on sellaisia nimiä, jotka on teille vielä tuntemattomia, niin ei kiinnitetä niihin vielä huomioon. Mutta KCD, Rico Riski, Mostak, Jakobi ja Elias maalintekijöinä 4-1 voitto. Sitten Ilvestä vastaan vähän yllättäen 0-0 tasuri. Me hallittiin tätä ottelua ihan mielin määrin, mutta ei vaan saatu paikkoista maaliin. FC Hämeenlinnaa vastaan otettiin tämmönen vähän niin kuin murskajaisvoitto 15-0. Ihan vaan, että saadaan moraalia nostettua äijillä, ja sehän nyt nousi ihan mukavasti. Siellä Hampo 2 maalia, Kouana 3 maalia, Krona 4 maalia, Anthony Annani maali, Elias maali, Preno maali, Kosendi maali ja Juan Alano maalit. FC Espota vastaan 2-0 voitto, Kouana Aneekke maalintekijöinä. Sitten oli vähän kovemmat joukkueet vastassa tässä ihan just vähän ennen kuin kausi pääsee käyntiin. Klub Brugge vastaan 1-1 tasuri, johdettiin sitä 1-0, mutta sitten Bonaventure pääsi rankkarista tasoittamaan pelin tunnin pelin jälkeen. Me vähän niin kuin ton vuoksi johdettiin sitä. Brugge oli siinä vähän ylivoimaisempi, vaikka ne pelas vajaalla, mutta kuitenkin 1-1 tasuri. Anderlehti voitettiin Sekuran maalilla 1-0 ja Genkkiä vastaan pelattiin tasan 1-1, ja tätäkin johdettiin, niin kuin täältä näkyy. Roni Peiponen meillä maalintekijä. Sitten oli Kalju ja Musa vastassa, ennen kuin sitten tämänpäiväiseen otteluun mennään. Kalju vastaan Krono ja Markkanen maalit mieheen, ja sitten Musa vastaan. Rantala teki oman maalin, ja Krona ja Gouano sylkivät maalit HJK:lle. Transfers history. Täältä näkyy Matt Smith lainalle. Manchester Citystä huippupelaaja, on sitten niin kuin ihan oikeasti huippupelaaja. Sitten seuraavat sellaiset, mitä ei ole porukka nähnyt, niin oli Christopher Svanström. Otettiin vaan ihan sen takia rotaatiopelaajia nyt sitten, kun pitää olla Veikkausliigasääntöjen mukaan se tietty määrä suomalaisia kentällä ja vaihdossa ja jne. Niin otettiin muutama suomalainen, sitten löytyi tällainen Jose Lee Liverpoolista, potentiaalia ihan törkeästi, 17-vuotias argentinalainen. Ihan sen takia vaan, että täällä on potentiaalia, niin toppari. Ihan semi hyvät arvot, ja kuten näkyy, niin se on kehittymään päin. Toni Sjöstedt myöskin rotaatiopelaajaksi keskikentälle, ja osaa pelata mun mielestä aika monta eri paikkaa. Sitten oli Brassi, 20-vuotias Elias. Tämä on
aika hyvä kans, niin kuin nyt jo 2,5 tähteä ja potentiaalia riittää melkein 5 tähteen asti, jos vaan noin mustat tähtiosuudet tulee täytettyä. Kärkihyökkääjä aika kova, hiton nopea ja dribbling ja heading aika kovat ja tekniikka. Tämä on niin kuin erittäin tekninen pelaaja. Tehnyt se pari maalia, mitä tuossa nähtiinkin jo äsken. Siitä maksettiin 20 000, Liista maksettiin vähän enemmän, ja seuraava ukko, joka tuli joukkueeseen, on Arttu Hoskonen, 59 kiloa, kun me tästä maksettiin, ei kun 87 kiloa se nousi ne arvo, kun mä pistin vähän siihen kaiken maailman juttuja, plussia lisää Honkasta ostettiin, ja puolustaja, rotaatiopakki, Juuso Hämäläinen Ropsista, 250 000, myöskin rotaatiopuolustaja, saadaan suomalaista verta kentälle. Christian Kojola IFK Maarianhaminasta, rotaatiopakki, 110 000 maksettiin ja hinta voi nousta 325. Tämä itse asiassa Kojola on meillä aloituskokoonpanossa tänään. Jason Clarke Village on sitten kanadalainen laitapakki vasemmalle. Erik Tonnehan sitä vasemman laitapakin roolia ei osaa pelata, niin otettiin tästä nyt sitten sellainen, joka oikeasti osaa merkata ja taklata. Otettiin Jason Clark Village sitten pelaa vasenta laitapakkia. Kanadalainen, 19-vuotias ja aika hyvät potentiaalit ja nykyarvokin jo 300, että näin nuoreksi pelaaksi aika kova. Hintakin oli sitten 450 000. Sitten oli vähän ehkä hutiostos Lukas Lingman, 625 kiloa Ropsista, suomalainen pelaaja. Ihan hyvät arvothan täällä on, mutta ei voi kehittyä muuta kuin 350 000 pelaajaksi. Mutta kuitenkin osaa pelata aika monta eri paikkaa ja aika monella eri roolilla. Metsalan roolia me ollaan nyt käytetty tuossa keskialueella. Sitten katsotaan tämän päivän kokoonpano, että millä lähdetään pelaamaan Kemiä vastaan. Mosa ja Mokoena on siinä keskellä Metsalan roolissa molemmat, eli ne tukee hyökkäyksiä ja sitten pelaavat leveenä. Puolustuslinja, kanadalainen Clark Village, Shognesi Kojola ja Roni Peiponen, Daniel maalissa. Sitten on tämä meidän espanjalainen Parsasta hommattu junnustara Segura, advanced playmakerina tässä Markkasen, Kouano ja Riskin takana. Ja täältä näkee, että 3 ei-EU-pelaajaa niin kuin maksimissaan pitää olla joukkueessa 3 ei-EU-pelaajaa. Sen takia nyt on Franco pois kokoonpanosta. Ja näitäkin joudutaan nyt kierrättämään. Clark Village joutuu ehkä muutamasta pelistä ottaan pois. Sama juttu kaikkien ei EU-pelaajien kanssa, Danielinkin kanssa, voidaan siihen Rudakovia heittää Danielin tilalle onneksi, että saadaan niin kuin näille kaikille meidän key playereille sitä peliaikaa. Frankkokin teki uuden sopparin meidän kanssa, avauskokoonpanossa olla minimisti 4 suomalaispelaajaa, nyt siellä on 6 suomalaispelaajaa, että siinä olisi vara heitellä vähän tältä vielä ulkomaalaisia miehiä, niin kuin Osendiikin on brassipelaaja, joten sekin lasketaan tuohon ei-EU-pelaajaksi. Joo, ei siinä. Lähdetään tällä joukkueella nyt kaatamaan PS-Kemi toivottavasti. Siinä näkyy PS-Kemin kokoonpano. Gabriel Tano, Laguerre, Viljescu, Jorginho, Dekteriuk, Ölander, Eteläinen, Kaljumäe, Ukkola, Edström. 4-4-2, vähän tylsähkö pelisysteemi. Let's give the fans. Pelataan omaa peliä, vaan ei lähdetä sen kummemmin tässä nyt äijille heittää paineita. Sieltä kävellään kintälle. Meillä keltainen pelinuttu ja vastustajalla punainen pelinuttu. Ja Riskin aloituspotkusta lähtee tämä ottelu käyntiin. Saadaanko tästä heti aloitushighlightista 1-0 lukemat? Mokoena ja Markkanen siinä pallottelee, kunnes sitten Mokoena potkaisee sen suoraan Tanolle sen pallon ja PS Kemi lähtee Laguerin
Kyren kautta nostaa hyökkäystä. Videsku 16 sisällä vaarallisesti. Siinä on onneksi meiltä 4 pelaajaa vieressä ja se on aika helposti riistetty pallo. Riku Riski teki siellä jo pystyjuoksua, mutta ei pallo se sinne asti koskaan tullut. Kemi ottaa vähän nyt otetta tässä pallollisesti, mutta 4 minuuttia kellossa. Highlight tulee HJK:lle. Peiponen tarjoilee toiselle puolelle. Hän saa PS Keminä ja pallo katkaistua. Clark Village. Löytääkö meidän kanadalainen laitapakki omia? Löytää Mosan siitä. Mosa siitä pikku haparoinnin jälkeen Eero Markkaselle. Ja sinne kaadetaan Markkanen 16 rajan tuntumassa, mutta tuomari ei koske pilli. Nyt on Kouano irti. Riku Riski on siellä apuna. Pallo menee Kouanolta. Syöttö vähän heikosti. Se kuuraa ja meidän espanjalainen Barça Stara tulee ja painaa lukemat yhteen nollaan. Kyllä. Vamos, vamos, vamos. Joaquin Sequeira. Kuinka lausutaankaan Segura, Sequeira. Aivan sama. Hieno maali. Ja eteläinen puskee sen suoraan Kouanolle takaisin ja Sequeira. Suoraa syötöstä pallo vasemmalle pömpeliin ja HJK 1-0 johto. Kelpaa. Vaihdetaan tänne PS Kemi. HJK body language. Nähdään vähän, että millä fiiliksellä äijä pelailee. Vaaditaan tältä vähän, että luovuutta peliin. Sitten Mokoena katkaisee Ukkola rajaheiton. Ukkola tarjoaa sen sitten sinne keskemmälle Videskuukin kautta. PS Kemi sitten lähtee rakentamaan uutta tilannetta. Ölander. Tano löytyy ihan vapaana tuolta laidasta. Nyt oli meillä Clark Village vähän jättänyt äijän vartioimatta, mutta siivoo sitten tilanteen. Riski ja Kouano. Ranskalaisstara sieltä lähtee nousemaan. Eero Markkanen on keskellä. Eiku, se on Sequeira. Vamos Barcelona. Kyllä vaan. On meillä loistava tiimi. Edellisen jakson otsikko taisi olla, että HJK vahvistuu ensi kaudeksi. Ja kyllähän se nyt on selkeästi nähtävissä, että nyt ollaan kyllä sellainen tiimi, että tänä vuonna mennään toivottavasti todella pitkälle. Sequeira, 11 minuuttia pelattu ja se on painanut jo 2 maalia. Pelaa ihan loistavaa ottelua, 8,5. Ja Kouan on molempiin maaleihin syötty, että ne on tutkapari on löytynyt. Joaquin Sequeira, Gobe Kouano. Siinä on vähän ranskalais-espanjalaista yhdistelmää löytynyt. Vielä kun nämä muut meidän pelaajat alkaisivat, vaikka Markkana ja Riski, kun tuosta löytäisi tutkapari hommat, niin siitähän se sitten lähtisi tämä kausi mukavasti liikkeelle. Muissa paikkakunnissa Strandvall vienyt Websin 1-0 johtoa 21 minuutin kohdalla ja muissa peleissä ei maaleja sitten ole tapahtunutkaan vielä. 31 minuuttia kellossa mehän johdetaan 2-0, joten ei muuta kuin ylistetään vähän kulokorpivia Websin samalla hetkellä sitten 2-0 johtoon, että tällä hetkellä on Websi ja HJK ainoat, jotka on tänään tehnyt maaleja. Pekka Kulokorpi 33 minuuttia kellossa ja 2-0 Websi. Sieltä Sequeira antoi kulmapotkun. Mosa. Mokoena ampuu 3-0. Se oli kyllä loistava tykki. Teboho Mokoenalta. En muista, oliko tämä nyt sitten Etelä-Afrikasta vai mistä mä se kaverin skouttasin tiimiin. Tai skoutit sen löysi jostain. Se tulee Sequeira. Kulmapotku sinne kohti Riku Riskiä. Se tulee sitten Mosalle ja Mokoena ampuu oikealla jalalla sinne vasemmalle puolelle maaleja. Lukemat on 3-0. Sequeira 9,0 reitingi. Aika hyvää reitingiä muutenkin täällä meillä kaikilla tiimin pelaajilla. Kevin Tano 6,0. Aika ala-arvosta suoritustasoa. 3-0 näin mä Websikin. Ne tulee vähän pikkasen perässä, mutta Websikin taistelee nyt sitten maalisuhteessa meidän kanssa kärkipaikasta Veikkausliigassa tämän ottelun jälkeen. Sauvosaaren urheilupuistossa Kemissä on kyllä nyt kotijoukkoja ottamassa aika suurta selkäsaunaa. 3-0 ensimmäinen puoliaika. Tyytyväinenhän tähän pitää olla.
Erittäin loistavaa peliä jätkä pelaa. Heikoimmat arvat tällä hetkellä on Riku Riski ja Eero Markkanen, ja ne on molemmat niin kuin ei niin kiinnostuneen näköisiä tähän peliin. Kuten myöskin maalivahti, kun on ei kiinnostunut, taikka vähän ylimielisen oloinen, niin se ei oikein ole hyvä homma. Kun niitä suomalaisia on nyt tällä hetkellä se kuusko, niitä oli kentällä. Mut sitten lähti toinen puoli, joka käyntiin. Meikäläisellä nyt vähän sekoaa ajatusmaailmakin totaalisesti tänään. Loistava aloitus on kaudelle ollut. Mosalta hyvä vapari siinä. 48 minuuttia kellossa. Mä vaadin nyt äijiltä lisää, kun täällä on tota ylimielisyyttä havaittavissa. Mosa ei oikein tykännyt siitä huudosta. Skyttäviä Ilveksen johtoon IFK Mariehamina vastaan. Nyt on 56 minuuttia kellossa, niin tehdään vaihdot. Niin meillä on 6 suomalaista aloituskokoonpanossa, joten sinne voidaan nyt heittää Mosa pois sieltä. Kosendi tolle puolelle pelaa metsällä. Ja otetaan kyllä Riku Riskikin pois sieltä kentältä. 4 suomalaista jäi kentälle vielä. Laguerre heittää sivurajaa sieltä hyökkäysalueen syvästä päädystä. Ölander. PS Kemi nostanut kyllä nyt hyökkäystä aika hyvin. Siellä on aika monta äijää 16 sisällä. Löytyykö sieltä omia? Huonosti pelannut Tano löytää Ukkolan siitä vierestä. Sitten on Gabrielillä paikka. Vidieskuk. Ei, Markkanen tulee aktiivisesti hakemaan palloa. Segura löytää Kronaa laidalta. Kronaa lähtee kuljettaa palloa sitten ylöspäin. Keskitys menee suoraan vastustajalle. Roni Peiponen. Kosendi. Mokoena. Kosendi ja Mokoena pelaa nyt ihan vierin vieressä siinä. Segura. Segura löytää Gouanon. Clark Village. Kosendi. Pallotellaan siinä hyvin 16 rajan tuntumassa. Kosendi ampuu. Kiertäinen pallo menee vähän yli maali. Hyvä veto oli Bruno Kosendilta. Eero Markkanenkin nyt vähän muutti asennettaan, kun Riku Riski lähti sitten viereltä pois, niin Markkanen pelasi alkukauden harjoituspelit Kope Kouano ja Kronaan kanssa, että ehkä se toimii paremmin sillä, että pelutetaan tota Kronaa siellä kärjessä. Segura, kulmapotku, löytyy komia. Kosendi taas vaarallinen laukaus. On kyllä hyvä äijä ampuun kaukaa noita vaarallisia vetoja. Markkanen alkaa olemaan aika väsynyt, niin vaihdetaanpa sinne nyt se Vahithampo tilalle. Ja siinä on sitten kaikki ottelun vaihdot tehty. 72 minuuttia kellossa ja johdetaan 3-0, niin eipä tähän nyt mitenkään pettynyt voi olla tähän suoritustasoon. Mä ylistän äijiä. Että tänään on pelattu hyvä matsi. Siellä on KTP tehnyt 1. 63 minuutin kohdalla KTP on onnistunut kaventaan 3 yhteen. Segura jälleen kerran. Kulmapotku. Kosendi. Christian Kojola. Clark Village. Osognesi Mokoena. Osognesi siinä hitaalla jalalla menossa takaisin omalle paikalleen. Puolustuspäähän. Tano. Jorginho. Tuleeko tästä nyt sitten PS Kemille highlight? Kuitenkin, kun meillä tuolla vähän puolustus hitaalla jalalla lähtee alaspäin. Laguerre, Gabriel. Kyllä tämä on muuten täysin toisinto tuosta toisesta ottelusta, sillä vastustaja pääsee kaventaa. Glenn Gabriel, kolmas maali tälle kaudelle. Se on tehnyt harkkamatseissa sitten pari häkkiä, tai siis kupin matseissa pari häkkiä. Gabriel, vaarallisen oloinen pelaaja, kun pääsee rokottaa meitä. Laguerrelta tulee sieltä hyvä syöttö ja Gabriel ottaa pallo hyvin siitä haltuunsa ja ampuu vasen nurkkaan. Ollut tänään maalivahdille heikko paikka, varsinkin tässä päässä kenttä. Ja sitten suoraan aloitus highlightti. Segura. Clark Village.
uudelleen Segura. Vahitampo siinä keskellä. Aika mielenkiintoisesti siinä puolustus pelaa. Unohtaa pelata kyllä tilanteen loppuun asti. Ja Vahitampohan sitten kiittää ja kuittaa ja painaa pallon maaliin. Ja 4-1 HJK:lle. Kolme jätkää siinä Hampon ympärillä ja kaikki kattelee vähän pällistyneenä, että mitähän tässä nyt pääsi käymään. No Vahidi näkee tilaisuuden tulleen ja painaa 4-1 lukemat. Ja no loppulukemat varmaan aika suurella todennäköisyydellä. FC Inter mennyt Penninkankaan maalilla siellä johtoon 1-0. Segura ja Kronaa. Ja Kronaa ampuu 5-1 maalin. Ei ollut loppulukemat vielä äsken. Jokin Segura aivan loistava keskitys. Vaparista siinä kyllä niin kuin näki todella loistavasti Edwin Kronaa. Kyllä kylmät väreet menee täällä managerin selkäpiissä. Meillä on aivan loistava tiimi tälle vuodelle. 26 vetoa tässä ottelussa. 65% pidetty palloa. Heitetään tuolta vielä äijille ylistyssanoja sivurajan tuntumasta. Viimeiset sekunnit pelataan. PS Kemi pääsi nyt rikkoon tuon Danielin nollapelin, mutta onhan tää loistava lopputulos. Kauden avauspeli Veikkausliigassa päättyy 5-1 HJK-voittoon. Meidän espalainen junnustara teki 2 maalia, syötti ainakin yhden maalin, että ei se syötti itse asiassa 2 maalia. 9,6 reitingi, Joaquin Segura. Ei tää kausi voinut paremmin alkaa. Painakaa ihmeessä videolle peukkuja. Mikäli ette ole vielä tilanneet Tinken kanavaa, niin heittäkäähän tilaukseen. Ja jos teillä on ylimääräistä massia, niin voitte liittyä kanavan jäseneksi ja tukee mun toimintaani sitäkin kautta. Se maksaa joka kuukausi sen tietyn pienen summan rahaa, mutta se olisi iso apu meikäläiselle näiden pelivideoiden tekemiseen. Mutta nyt mä toivotan kaikille vaan hyvää päivän jatkoa. Tuhannet kiitokset siitä, että seurasitte videon. Heittäkäähän tuonne alas kommenttia, että kuka teidän mielessä tulee tänä kautena olemaan se superstara meidän joukkueessa. Tämä on vähän ristiriitainen fiilis, että kumpi se nyt sitten olisi. Onko se Segura vai Gouano? Gouano heitti harkkakaudella ihan törkeän määrän maaleja, niin mä ehkä kallistun itse tuonne Gouanon suuntaan, mutta vähän toi Segurakin ihan huikea. Ton ikäiseksi pelaajaksi niin aivan käsittämätön hankinta. Mutta nyt se on morjestaan.